Pitääkin kulkea hissukseen, ettei professori Donner häiriinny. Hänellä on asunto tässä samassa rakennuksessa. Sehän on oikein kätevä ratkaisu kyllä. Dosentti Furujelm! Ei täälläkään. Onkohan dosentti saanut johdettua uuden muunnoskaavan? On hyvä. Me pohdimme tätä yhdessä pitkään. Hän on sitten päiväunensa ansainnut. Ehtii sen Gurlin asian huomennakin. Näin päivän valossa tuo Argelanderin kuva ei ole yhtään niin pelottava. Mutta joskus iltaisin hämärässä sitä oikein pelästyy. Taiteilija Maser, kun käytti hartsilakkaa maalin ohenteena ja siksi on aivan kuin haamu kurkistelisi taulusta. Hän käytti itärotundaa ateljeenaan ja maksoi vuokransa henkilökunnan muotokuvina. No niin, Nanni. Ei kun työn ääreen. Levylaskukone ja minä olemme olleet työtovereita jo vuosia. Tämän koneen avulla minä ja muut naiset mittaamme tähtien paikat levyillä ja teemme korjauksia ja muunnoksia. Ja sitten yhdessä dosentti Furujelmin ja professori Donnerin kanssa laskemme tähtien koordinaatit taivaalla, eli rektaskensio ja deklinaation. Uusia tähtiä on ollut löydettäväksi joka päivä. Ja mikäli minä mistään mitään ymmärrän, näin on vielä monia vuosia eteenpäin.